Otetaanko raksuja? Ei meillä varaa ole. Hei, näkkäriä. Ei meillä ole varaa eikä sun hampaat kestä. Otetaan kato veetä piksiä, mutta nämä on pehmeitä. Sunkin hampaat kestää todella hyvin. Näin on muuten, ne on hyvää Hei, kato mikä jätkä. Mitä sä tunnet taskuihin jätkä? Mitä? Sun on nähty! Sehän on Rosvo. Katsotaan mitä siellä taskussa on. No niin, täällähän on tavaraa taskut täynnä. Jumanka. Mies varastaa kuin Juhan talo. Saa tukkakaan sun omat. Valehtelee vielä. Tuo on parempaa kuin varastaminen. Ei kyllä varastaminen pahempaa. Ei ole kyllä valehteleminen, on huomattavasti parempaa. Mitä, ajattele Arsène Lupinkin mestari, se oli hienoa. Varastaminen on paljon pahempi kuin valehteleminen. Ei kyllä, mutta valehteleminen on huomattavasti parempaa. Valehteleminen on paljon käy. Hiljaa! Mulla menee hermo. Mistä juttu lähtee? Hei. Nyt tulee siviilipidätys. Siviilipidätys!